Passion avajaistapahtumaan, tilaisuuteen, joka on ainutlaatuinen, ainutkertainen ja ainakin minun silmilläni sellainen, että en ole moista kohdannut kuitenkin tähän ikään mennessä, mummoikään mennessä. Minä toivotan sinut oikein lämpimästi tervetulleeksi tänne Aurinkorannikolle, tekstintaiteilija Helena Vaari. Minä toivotan tervetulleeksi kaikki te, hyvä yleisö, hyvät katsojat, taiteen ja käsityön ystävät. Ja Helena Vaari tulee kertomaan teille, hän jo tässä kertoakin monelle omasta työstään, omista töistään ja niiden erikoisesta tekstuurista, miten sinä nyt sanoisit, miten sinä olet tehnyt nämä työsi. Tervetuloa. Oi, kiitos paljon Heli. Täällä on ollut siis aivan älyttömän kiva tulla tänne katsomaan kaikkia suomalaisia. Mä en ole koskaan ollut aikaisemmin niin kuin näin sanotaan syvällä tässä suomalaisuudessa täällä Aurinkorannikolla ja olen ollut niin huomannut, että todella aktiivisia ihmisiä on täällä ympärilläni juuri nytkin. Et en yhtään ihmettele, että pidätte tästä alueesta. On ollut ilo myöskin saada tuoda nämä mun työt tänne. Olen tekstiilitaiteilija Helena Vaari ja mun työt on aika erikoisia. Siis, Suomessa on tekijöitä, jotka tekee kirjoimalla töitä ja huovuttamalla, yhdistelemällä, mutta jokaisen taiteilijalla on tietysti oma tyyli. Mä olen löytänyt sen tyylin, voisi sanoa, että 15 vuoden työn tuloksena. Nämä on tämmöisiä tekstiilikollaaseja, maalauksia ompelukoneella, parsintaa. Ompelukoneen Eppohead-kirjasta löytyy kohta parsintaa, että nämä on varmaan niin parsittuja taideteoksia. Mutta aihe, se on se tärkein. Jos ei ole hyvää aihetta, ei kannata oikeastaan mitään alkaa tekemään. Mun aiheet on luonnosta, ihmisistä, tapahtumista, kohtaamisista, vaatteista. Oikeastaan vaatteista sen verran, että vaate ihmisen päällä on hyvin veistoksellinen. Ja se on aina semmoinen, joka jollakin tavalla sytyttää mun luovuuteen, kun mä näen jonkun valkoisen paidan, joka on siis hyvin veistoksellinen ihmisen päällä. Että valot ja varjot siinä näyttävät niin kuin ihan niin kuin todella kiinnostuneita ja sellaisia, joita täälläkin myös on esillä. Mitä mä sanoisin tekniikasta? Kaikki kysyy sitä ja se on ihan kiinnostava kertoa siitä. Jokaisella taiteilijalla on niin kuin oma tyyli ja oma tekniikka ja se tekniikka tietenkin täytyy hallita. Öljyvärimaalauksessa oma tekniikka, tekstiilitaiteilijalla oma tekniikka ja tekstiili on sitten mun tapa maalata. Yksityiskohtaisesti sen verran, että se parsintahan on sitä, että ompelukoneesta on syöttäjät pois päältä. Silloin kun ommellaan suoraan saumaan, niin silloin tarvitaan syöttäjät, että kangas kulkee eteenpäin. Mä lasken syöttäjät pois päältä ja ompelen, maalaan työtäni sillä tavalla, että jokainen tikki on erilainen. Tää on siis täysin käsityötä, taidekäsityötä, taidetta, tekstiilitaidetta. Miten mä sanoa? Näin siis Helena Vaari kuvailee tätä työstämistään. Ja hän siis on tekstiilitaiteilija. Kun katsoo näitä tauluja, niin todellakin tämä ei ole vain parsimista tai harsimista. Erittäin, tämä on, kuten tuossa näyttelyn otsikossa todetaan, että neula on minun siveltimeni ja se lanka on minun värini. Nämä on siis maalauksia. Tai oikeastaan lanka ja kangas. Jos mä haluan laittaa punaista niin sanotusti maalia johonkin kohtaan, niin mä laitan punaista lankaa tai punaista kangasta. Mutta sä käytät myös erilaisia lankoja, joilla sä saat nämä valot ja varjot esiin. Kyllä materiaalillakin on väriä. Mä käytän silkkiä, viskoosia, polyesteriä, puuvillaa. Silkki ja viskoosi on hyvin kiiltäviä materiaaleja ja oikeastaan ne toimii parhaiten tuollaisessa valomuodissa. Ne vielä toistaa sitä valoa, kun kohdevalo osuu siihen työhön, niin se valaisee sitä valokohtaa ja tuo lisää sitä kolmiulotteisuutta. Sitten taas tuollaisissa tummissa kohdissa, missä on varjo, niin sinne mä oon yleensä puulelanka, joka on mattopintainen ja se imee sen valon ja tulee vielä enemmän syvyyttä.